Eikä nyt ole puhe varsinaisesta metalliteollisuudesta, vaan kulttuuriviennistä. Mustiin pukeutuneet synkkää ja raskasta rockia soittavat suomalaisyhtyeet ovat löytäneet kuulijoita ja kaupallistakin menestystä ympäri maailman. Esimerkkiyhtyeemme on suomalaista mytologiaa hyödyntävä Amorphis, joka seuraavien viikkojen aikana musisoi Saksassa, Belgiassa, Hollannissa, Itävallassa ja Tšekin maalla. Näille mustan metallin miehille ei kuitenkaan vientipalkintoja jaeta. Pikemminkin heille tarjotaan leimaa otsaan. Kun saatananpalvojat kaatavat 350 hautakiveä porilaisella hautausmaalla, kysyy varmasti moni, että mitä bändiä ja mitä biisiä ne kuuntelivat ennen kuin ryhtyivät toimeen. Onko mustametalli osa saatananpalvontaa vai pelkästään hyvää musaa? Me kysymme Amorphiksen pojilta, jotka tavoitimme Jyväskylän keikalta. Amorphis on jotain muodotonta vailla muotoa. Rajuimmista vuosistaan se on musiikillisesti rauhoittunut, mutta on edelleen varteenotettava metalliyhtiö myös Suomen ulkopuolella. Raskas metalli, musta metalli, kuoleman metalli. Ainakin Amorphiksen muusikkoja vaivaa kaupunkilegendaa muistuttava väite saatananpalvonnan ja mustan metallin yhteydestä. Mä muistan, kun mä olin itse teini ja silloin peloteltiin, että jos pyörittelee levyjä taaksepäin, niin sieltä voi kuulla vaikka mitä viestiä. Ja niin paskat sieltä mitään viestejä kuulla. No totta kai sä kuulet mitä haluat vaan, jos sä haluat vaan kuulla sieltä. Että sieltähän kuulee vaikka mitä saksalaisia jotlauksia, mutta että ne on ehkä herkkien ihmisten keksimiä juttuja, mitä vaan paisutellaan. Keikalla äänen voima lähentelee kipukynnystä. Laulaja vyöryttää kurkkulaudunomaisella bassolla. Raivokkaat kitarariffit rullaavat tajuntaan. Yleisö lähtee mukaan. Sormet ojentuvat sorkan merkiksi. Silloin kun mä olin pieni, niin tää oli penis ja tää oli vagina. Eli siinä on monta tulkintaa ja metallissa se nyt on aika semmoinen käytetty juttu, että se on ihan sama asia kuin että sä tekisit näin, niin sä teet näin. Että en mä tiedä, siitä on tullut, nyt muutaman vuoden aikana siitä on tullut aikamoinen trendi, että sitten se on levinnyt funk-musiikki ja se on ollut funk-musiikissa 60-luvulla esiin. Että se on, mä luulen, että se on yksi merkki vaan muiden joukossa, mutta sitten tietysti ihmiset kaivaa erilaisia merkityksiä niille. Musiikillisesti metalli toimii voimalla ja vauhdilla. Tärkeämpää kuin flirtti kuoleman kanssa ovat säröiset toistuvat kitarakuviot ja varsinkin hitaat melodiat, joista on tullut osa populaarimusiikin kielioppia. Ja ne toimivat samoilla ehdoilla kuin musiikki yleensäkin. Metallissa on paljon sitä, että se on tosi jylhää. Ja eihän sitä kukaan ihminen voi kieltää, etteikö jylhä musiikki nykäisisi heti matkaansa. Siihen siis perustuu klassinen musiikki siihen, että kun sulla on 50 tyyppiä soittaa semmoisessa isossa akustisessa tilassa, niin sehän kolahtaa niinku, että toimii. En mä käsitä, että miten musiikilla ja uskolla voi olla mitään tekemistä keskenään. Esimerkiksi meidän kohdalla niin kyse on ihan täysin puhtaasta musiikista. Mun mielestä se on erittäin surullista, että paljon orkestereja tuomitaan sen takia vaan, että ne puhtaasti tekee sitä hommaa rakkaudesta musiikkia. Sama se on siis kristinuskon kannattajien tällaisissa niin kuin jeesustelulauluissa, niin niissä on myös jylhää potentiaalia. Se on yksi tapa tehdä. Sitten on pelkistettyä musiikkia, mikä voi olla kansanmusiikkia tai jotain. Viitisen vuotta Amorphis on ammentanut suomalaisesta perinteestä, kansanmusiikista ja Kalevalasta. Norjassa ja Saksassa vastaava aatteellinen liikehdintä on nostanut esiin vanhat skandinaaviset ja germaaniset mytologiat, ja siellä tuloksena on ollut rasismia ja kristinuskon vihaa. Jos saksalaisia ajattelee, mä rehellisesti sanon, en edes tiedä, mikä on niiden tää kansallinen oikeasti se juttu.
että jos siellä on joku nouseva, orastava skinhead oikeistolainen liike, ja ne ammentaa tuosta 40-luvulta, niin en mä koe sitä mitään kansanperintönä. Totta kai se on uhkaavaa. Onko se värttinä? Tulkitaanko se rasistiseksi bändiksi? Norjassahan on kaivannut sen saatanapalvonnan esiin sieltä ja polttaa kirkkoja nuoret teinit. Mutta en mä usko, että siinä on mitään semmoista ihan niinku aikuismaista semmoista kansallista mytologiaa mukana. En mä oikein tiedä siitä sillä. Kyse on paljolti valtakulttuurin kyvyttömyydestä sietää arvostelijaa. Metalliväen joukosta löytyvät viimeiset kastroimattoman rokin ystävät. Kapina kauhistuttaa vallanpitäjää ja metallin voima puhuttelee poljettua. Pahoinvoinnista lähteviin tekoihin ei tarvita erityistä musiikkimakua. Ne jutut lähtee aivan vallan muualta, että niin kuin sanoin, niin se on niin korvien välistä ja kiljusta ja lääkkeiden väärinkäytöstä, huumeista. Nämähän on asioita, mitkä sekoittaa ihmisen päähän. Mutta mä en usko, että itse musiikilla on ikinä mitään semmoista tekemistä asiaan. Ei voi olla. Mutta ainahan haetaan totta kai syypäitä. Ja se on mun mielestä ikävää, että musiikki leimataan syylliseksi.